Moikka moi ja tervepä terve! Ennen kuin mä aloitan tämän videon, tai kummemmin halusin sanoa, että jos tuolta ulkota kuuluu ääniä, niin mä oon tosi pahoillani, niin siellä menee tosiaan autoja, koska mulla on ikkuna auki. Täällä on todella kuuma, täällä on joku 28 astetta. Tietenkin piti just nyt mennä joku mopo siitä. Mutta tosiaan jos kuuluu ulkoilta ääniä, niin mä oon tosi pahoillani, niin mulla on pakko olla ikkuna auki, täällä on tukehdun tänne. Mutta joo, tosiaan mulla on siis mun tuveuden aikana, eli onks mä 4 vuotta tehnyt videoita, kuvan videoita? Joo kai. Niin on kysytty tosi paljon, sekä tytöt että pojat on kysynyt, että miten saa tytön tai miten saa pojan tai miten saa jonkun ihastumaan ja mitä mun pitää tehdä, kun mä oon ihastunut ja kaikkea tällaista. Ja itse asiassa viime yönä, kun mä olin alkanut nukkua, niin tää idea rapsatti mun päähän, koska mulla ainakin tulee kaikki mun parhaimmat videoita tulee aina yöllä, just kun mä alkanut nukkua. Ja onneksi mä muistin tätä vielä aamulla, koska mä en ikinä jaksa kirjoittaa ylös, kun mä oon niin väsynyt, joten jos mä muistan tätä ideaa aamulla, niin se on vähän mun juttu. Nyt ei ole mitään hätää, koska mä muistan tätä videon, eli ajattelin tänään kuvata videon, että miten sä et saa tyttöä kiinnostumaan susta. Eli toisin sanoen, mitä virheitä kannattaa välttää, jos haluaa yrittää saada tytön kiinnostumaan susta. Syy, miksi mä kuvaan tänne, että miten ei saa tyttöä kiinnostumaan, on se, että mä en ole itse poika, mä en tiedä, miten poikia ei saa kiinnostumaan, mutta mä tiedän itse mun kokemuksesta, että miten ainakaan mua ei saisi kiinnostumaan, mitkä asiat tekee sen, että sä et saisi mua kiinnostumaan susta. Mutta tää video on silti suunnattu kaikille sille väliin, että se tyttö vai poika, niin sä voit silti katsoa tän, koska jos sä haluat jonkun tytön itsellesi, niin kannattaa katsoa tämä ja välttää näitä virheitä. Ennen kuin me mennään näihin virheisiin, mitä sun kannattaa välttää, niin mä haluaisin sanoa, että mä en yleistä, eli mä en tarkoita sitä, että kukaan tyttö ei tykkäisi näistä asioista, mutta uskon, että suurin osa ei tykkäisi. Joten en tosiaan yleistä, ja sitten toinen asia, mikä mä haluaisin sanoa, on se, että nämä on siis tosiaan mun omia kokemuksia, että näitä kaikkia on yritetty mun kohdalla, ja ainakaan mun kohdalla niin kun ei natsaa, että mua ei saisi kiinnostumaan ainakaan, jos näitä asioita tekee. Mutta ei oikeastaan nyt tän enempää tässä alussa, vaan hypätään suoraan ensimmäiseen asiaan, miten sä et saa tyttöä kiinnostumaan susta. Ja ensimmäinen asia on siis se, että esittää kovaa, joka siis tarkoittaa sitä, että sä esität jotain hirveän kovista, vaikka et todellisuudessa olisi. Ja etenkin porukassa, että sit jos on kahdestaan, niin on tosi ihanasti tyttöä kohtaa. Mut sit kun ollaan porukassa, niin pitää olla tosi kova ja pitää esittää tosi kova, että niinku ei voi halata sitä tyttöä eikä voi sanoa, että hei, mä oon kiinnostunut tästä tai jotain. Niin toki on varmasti ihmisiä, joille toi uppoo, koska me kaikki ollaan erilaisia, se on ihan fine, se on täysin fine, mutta uskon, että suurimmalle osalle se ei uppoo, että sä esität porukassa hirveän kovaa ja sitten kun ollaan kahdestaan, niin sit sä oot tosi sellainen rakastava ja hellyyttävä ja niin edelleen. Alaston kuvat on yksi asia, mitä mulle on siis koitettu lähettää vuosien varrella vaikka kuinka monta kertaa ja ne ei uppoo. Ehkä jollekin voi uppoa esimerkiksi sä lähetät sixpackista kuvan, fine, mutta jos sä lähetät niin kun sun alapäästä kuvan ilman mitään housuja tai muuta etenkään, niin en usko, että hirveen monet on silleen hei! Nyt mä kiinnostuin, koska toi oli ihan super hyvä kuva. Mulla siis me lähetään tollasia kuvia henkilökohtaisesti, niin mulla alkaa ällöttää se ja mulla tulee vaan sellainen olo, että se ei halua mitään muuta kuin kertoa, että hei, minulla on pippeli ja vau, wow, olen mies ja niin kuin kai sä haluat. Mutta niin kuin, mulla tulee vaan tosi, mulla alkaa ällöttää se tosi paljon. Mutta SIC, kaikki on erilaisia, ehkä joillekin uppoa, mutta mitä mä sen mun kavereiden kanssa on puhunut, niin kellekään niistä tollaset kuvat ei uppois, tai niinku alaston kuvat ei uppois, koska niin kuin, se on niin kuin mulle ehdoton no-no. Heti ekalla kerralla, kun te näette, tai vaikka tokalla kerralla, niin kysyy heti, että hypätäänkö sänkyyn? Vink vink! Se, että sulla on sun omat halut, siinä ei ole mitään väärää, mutta se, että sä heti ekalla kerralla, kun sä näet joku ihmisen kysyt tota, niin musta tuntuu, että suurin osa ei ole silleen, no siis totta kai, nyt mä kiinnostuin susta, koska sä kysyt just oikeat sanat. Mulla menee ainakin niinku uskottavuus heti siihen mieheen poikaan, joka mulle sanoo ekalla kerralla, kun nähdään, että hei, hypätäänkö sänkyyn, niin mä oon vaan silleen, ei hypätä, eikä kyllä nähdä enää ikinä. Mulla tulee vaan tosi sellainen niinku ahdistunut olo siitä. Että mulla tulee sellainen olo, että se ajattelee mitään muuta kuin sitä yhtä asiaa. Ja se ei mun mielestä ole niinku kaikista tärkein, että sä vaan ajattelet sitä yhtä asiaa, etkä yhtään sitä toista ihmistä. Tai jos teillä olisi parisuhde, että sä et ajattele sitä, vaan sä ajattelet vaan sitä yhtä asiaa. Mun mielestä se on vaan tosi ahdistavaa. Se, että kiinnittää pelkästään huomiota ulkonäköön, eli ei yhtään luonteeseen, se on mun mielestä tosi huono juttu, se on tosi turn off, ainakin mun kohdalla, koska loppujen lopuksi on sisäinen kauneus ihmisessä on niin paljon tärkeämpää kuin ulkonäköä. Mä en sano sitä, etteikö ulkonäkö saisi vaikuttaa, koska se on ihan luonnollista, että ulkonäkökin vaikuttaa siihen asiaan, mutta se, että mun mielestä ainakin tärkein ihmisessä pitäisi olla se sisäinen kauneus, eikä se ulkoinen kauneus. Et se, että onko ihminen malli ja mätä sisältä, on mun mielestä paljon huonompi vaihtoehto kuin se, että se ei ole ehkä maailman kaunein ihminen, mutta silloin kultainen sydän, iso sydän, lämmin sydän ja se välittää susta aidosti. Mun mielestä se on niin kuin 1000 kertaa tärkeämpää. Ihmettelin, kun mä olen katsomassa seuraavaa, että mikä se on, niin mä ihmettelin, kun tää näyttää niin oudolta tää teksti, mulla oli puhelin väärinpäin. Hyvä Krista. Flirttailee monien tyttöjen kanssa samaan aikaan. Mä en usko, että hirveän monelle natsaisi se, että flirttailee niin kuin sä flirttailet sen yhden kanssa, kenestä sä oot kiinnostunut, tai yrität saada sen kiinnostumaan, mutta sit sulla on 10 muuta, kenen kanssa flirttailet. Niin mulla ainakin menisi heti uskottavuus. Mä olisin vaan silleen, että okei, okay, fine, joo. Niin kuin, okei, okay, bye, moro. Mä en tarvi sua, kiitos, hei.
haluat tietää siitä tytöstä kaiken, mutta et kerro itsestäsi mitään. Siis se on aivan niin kuin luonnollista, että haluaa tietää siitä, kenestä on kiinnostunut tai kenet yrittää saada kiinnostumaan itsestään. Totta kai siitä haluaa tietää jotain, koska niin kuin, totta kai se on paljon iisimpää, mutta se, että niin kuin, jos sä haluat tietää tyyli kaiken sen elämästä, sitten et kerro itsestäsi tyyli mitään, että sä oot tosi vaitonainen, että aina mitä sä kerrot tyyli on sun nimi ja sun ikä, tätsit, niin se on vähän silleen, niin kuin, mulla tuli sellainen olo, että niin kuin, kuinka paljon luurankoja sulla on kaapissa ja niin kuin, että onko sä aito ihminen, jos et sä niin kuin pysty kertoa itsestäsi yhtään mitään, mutta silti vaadit, että sen toisen pitäisi kertoa sulle kaikki itsestään, niin se tuntuisi mun mielestä ainakin tosi niin kuin ahdistavalta ja epänormaalilta. Ja mulla tulisi vaan sellainen olo, että tuolla ihmisellä ei ole kyllä kaikki puhtaat ja ohut pussissa. Se, että on epäaito tai että ei ole rehellinen alusta asti, mun mielestä niin kuin rehellisyys alusta asti on todella tärkeää, mikä ei myöskään tarkoita sitä, että sun pitäisi kaikista sun synkimmät salaisuudet kertoa ekalla kerralla, mutta se, että sä pystyt olla avoin ja rehellinen niin kuin alusta asti, ettei sit sus paljastu sellaisia asioita, mitä olisi tärkeää ehkä tietää ekalla kerralla, ettei se paljastu joskus puolen vuoden päästä, koska siinä kohtaa musta tuntuu, että se menee aika lailla plörinäksi, silloin sä oot niin kuin laittanut lusikan päärään soppaa siinä kohtaa. Ja viimeinen, mutta ei todellakaan vähäisin, on se, että sä kerrot ja kehuskelet siitä, siis ihan kehuskelet siitä, että kuinka monen kanssa sä oot harrastanut seksiä ja kerrot sun ex-kumppanista kaiken. Se, että mulle niinku kerrottais eksistä jotain, olisi ihan fine mulle, mutta se, niinku, että siitä kerrotaan kaikkea ja sit sun pitää kehuskella vielä sillä, että joo, että mä oon harrastanut 100 miljoonaa kanssa seksiä, niin mulle tulisi vaan sellainen olo, niinku, että yrittää tavallaan uskotella jotain itsestään, mikä ei välttämättä pidä paikkansa, vaikka se pitäisikin paikkansa, niin mun ei tarvitse tietää sitä, onko sulla ollut 10 vai 250 niinku sänkykumppania, tai esimerkiksi sen olisi tietää sitä, miten hyvä sun eksa on ollut sängyssä. Että ne on sellaisia asioita, mitkä mulla ainakin, niin kun, jos mulla olisi joku mielenkiinto siinä kohtaa, niin se kyllä lopettaisi saman tien, että se olisi niin kun, todellakin turn off. Tässä oli nyt 8 asiaa, millä tavalla sä todennäköisesti et saisi tyttöä susta kiinnostumaan, eli kannattaa välttää näitä virheitä. Näitä on tosiaan lukuisia asioita enemmän vielä. Ja jos haluaisit toisen osan, niin kertokaa ihmeessä kommentteihin, tai jos haluaisit vaihtoehtoisesti päinvastaisen videon, että miten sä voisit saada tytön kiinnostus susta, niin kertokaa se tonne kommentteihin. Kiitos tosi paljon, että katsoit tämän videon, muistakaa tilaa mun kanavaa, muistakaa, että ihan niin rakkaita, mutta rakastatte kaikkia, ja me nähdään mun ensi videossa, ja muistakaa peukuttaa tätä videota, jos tykkäsitte. Moi moi! Thank you.